Roope Korhonen, peli numero 73. Mä oon paljaselkainen kuopiolainen, koulut käynyt ja koko ikäni asunut. Eli mä oon tietojenkäsittelytieteen maisteri ja mä oon järjestelmäasiantuntijana töissä. Taitaa olla 11 kausi, mikä nyt lähtee. Tai 12, en minä ihan muista. Eli minä olen hyökkäyksen linjassa ja pelaan pääasiassa sentterinä. Eli se pelaaja, joka ensimmäisenä koskee palloon ja snappaa sen pelirakentajalle. Tärkein tehtävä on tietysti ihan kaikilla muillakin hyökkäyksen linjan miehillä, niin heittopeleissä suojella pelirakentajaa ja juoksupeleissä tehdä sitten pallon kantajille tilaa. Sentterinä ehkä vielä erityisvastuualueena on tämmöinen mun hyökkäyksellinen koordinointi ja kommunikointi, että ollaan kaikki samalla sivulla ja tiedetään mitä tehdään. No ei mulla varmaan mitään kovin erikoista ole, että ennen peliä tykkään syödä hyvin. Sitten tietysti kotipeleissä niin tuun tosi hyvissä ajoin kentälle, että tykkään omassa rauhassa vaihtaa kopissa kamat päälle ennen kuin iso osa muusta joukkosta on tullut paikalle ja sitten muuten yleensä jumppailen vähän paikat kuntoon, että on sitten valmiina joukkueen lämmittelyyn. Pelin jälkeen yleensä sitten taas niin kun tykkään katsoa sen pelin nauhalta yleensä, jos kerkeen. Ja muuten ihan silleen yrittää rentoutua ja saada kropaa vaan lähteä palautumisen nopeasti käyntiin ja on sitten valmiina seuraavalla viikolla. Ei ole mitään tiettyä ruokaa ennen peliä. Voisi sanoa, että joku kanapasta on aika yleinen. Viilareita, proteiinia, sitten vähän jotain salaattia. Ihan perusruokaa kuitenkin. Ehkä semmoinen tavallaan fyysisen ja älyllisen taistelun yhdistelmä. Yhtä lailla ne pelit voitetaan fyysisellä kentällä, kun sitten myös taktisesti pääsisällä. Et siinä on kaksi hyvin erilaista ulottuvuutta, mitkä yhdistyy sitten tosi hyvin. No mä oon Kuopiossa tosiaan elämäni asunut ja Steelersin junioreista liikkeelle lähtenyt. Et sinänsä Steelers on mun joukkue. Mulla on ollut mitään syytä toistaiseksi lähteä yhtään minnekään muualle. Vahtaran liiga on tosi kilpailukykyinen sarja, että siinä mielessä saa kyllä pelata ihan kovalla tasolla tällä kotikaupungissa. No meillä on lajitreenit 3 viikkoa ja sitten siihen pyrkii omaa toimista tekemään aina sen mitä sitten ehtii, että kyllä 2-3 kertaa viikkoa, jos jotain aina koittaa saa tehtyä sitten siihen itse vielä lisäksi. Lempipelaaja varmaan kotimaisista oma semmoinen mentori on ollut Niko Ruotsalainen, joka oli meidän pitkäaikaisia pelaajia. Sieltä oppi paljon asenteesta. Ehkä sitä NFL-pelaajista niin voisi sanoa, että Quinton Nelson on omalla pelipaikallaan kohtuullisen nuori kaveri edelleen, mutta silti hyvin, hyvin dominoiva pelaaja hyökkäyksen linjassa. Meillä on joukkue täynnä loistavia pelaajia. No eikä siinä. Runkosarjan voitto, finaali Kuopiossa ja sormus sormeen, että ei sitä paljon vähän vähempää voi lähteä tavoittelemaan. No mulla soi hyvin pitkälti kyllä aika laidasta laitaan kaikki genret. Ehkä tämmönen niin kuin monesti pelipäivinä tai jos treenaa tai jotain muuta, niin se on vähän jotain raskaampaa musiikkia yleensä, mutta tähän poikkeuksena tietysti jokainen pelipäivä alkaa Katy Perryllä, tietää. Lempijälkkäri. Paha kysymys. Ehkä joku, sanotaan vaikka joku mutakakku. Lempisupersankari. Voisi olla vaikka Iron Man.
No, molemmat on tietysti tämmöisiä isoja, rikkaita lapsia leluineen, että ehkä Iron Manin lelut näyttää vähän hienommilta, että sanotaan. Kyllä mä uskon, että Iron Man voittaa.